Ennen kuin menen yksittäisiin politiikan asioihin tai budjettiin, niin voisin ottaa esille muutaman lähtökohdan, jotka kokoomuksella on. Eli miksi kokoomus tekee politiikkaa, mihin me tähtäämme, kun mennään vaikka nyt tähän vaikeaan syksyyn, kun tehdään vaikean tilanteen keskellä päätöksiä ja uudistuksia, niin mihin me tähtäämme? Kokoomuksella on vain ja ainoastaan yksi keskeinen tavoite. Se on se, että Suomi on hyvinvoiva maa, jossa mahdollisimman moni työikäinen ja työkykyinen on työelämässä. Me halutaan, että Suomi on maa, jossa mahdollisuuksien tasa-arvo toteutuu ja kaikilla suomalaisilla on jatkossakin tasa-arvoiset mahdollisuudet menestyä elämässään ja pärjätä. Me halutaan, että Suomi on maa, jossa on laadukkaat palvelut, jotka on kaikkien saatavissa. Ja se, että meidän järjestelmä toimii niin, että kun vaikeanakin aikana ja vielä kiihtyvässä maailman menossa tilanteet vaihtelee, niin me pystymme pitämään kaikki mukana. Se heikomman ihmisen, jolla ei ole itsellä edellytyksiä pärjätä, mutta myöskin sen, ehkä vahvankin ihmisen, joka yllättäen tippuu työttömäksi, kun se hyvin menestyvä yritys vaan yksinkertaisesti lopettaa toimintansa ja siirtää ne muualle. Eli pidetään kaikki mukana. Nämä ovat olleet kokoomuksen periaatteita aivan alusta lähtien, siitä lähtien kun kokoomus on perustettu. Ja älköön kukaan kyseenalaistako sitä, että kokoomus tavoittelisi näitä. Ja nämä eivät ole millään tavalla ristiriitaisia. Jos me haluamme, että Suomi menestyy, meillä on talouskasvua, niin se antaa meille edellytykset sille, että me pidetään huolta heikommista. Ja jotta Suomi pärjää. Jos me ollaan rohkeita ja me uudistetaan yhteiskuntaa siitäkin huolimatta, että se on vaikeaa, niin me tehdään se siksi, että me voidaan pitää heikommista huolta ja antaa mahdollisuus mahdollisimman monelle osallistua työelämään, Suomen rakentamiseen ja rakentaa omaa menestystään. Mutta me tarvitaan uudistumista, koska ilman uudistumista Suomi ei pärjää.